Neljä kolme vaihtoehto. Ai. Yes.
yksi. Sori. Mielen olo vai? Joo. Sen kuulin. Omailan saan, joo. Minkä mä näen. Herät. Hyvä syöttöä. Joo, siellä oli tyhjä. Se oli yli vaikka. Mistä saattaa saisin tää?
Tänne. Pallo siellä. Ah, mä otan tosta. Onks yksi jossain? Ah, tossa. Thank you.
Hei, hei. Kiitos. Kiitos. Minä. Mene. Kiitos, Jani. Vastaan sitä pallo. Sori. Me sekoitettiin, jolloin pistäviä sun mennä pistää. Mä mies. Mä mies. Katso. Tänne varo, varo. Oota hetki. Kiitos. Ota. Kiitos.
Joo, se oli pitkä. Taas. Matias. Kuinka monta oli nyt? Tulee oikein. Ei se. Se joka on maassa. Se maassa olevaa meidän, kiitos. Siellä on yksi. Sinä katso! Ei oo totta! Sinä! Miksi? Thank you.
Sori, miten huono. Kolme, kaksi. Tuli sopivasti. Joo. Ei! Ja ihan käsittämätöntä tuo.
Sinu? Siellä vaan. Minä? Jälleen kerran. Sinä. Mä otan. Mitä päättyy aina tuohon? Neljä kolme. Kumpi? Halu. Hyvä liian. Thank you.
Käännä hartiaa, tää on ihan uskomatonta saissa. Aiko hieno. Hyvä Janne, hieno myöskin. Anna mennä. Thank you.
se on? Värjys. Anna mennä! No niin, tää voi olla. Kakkosen. Kalle! No. Joo, no niin. Kalle! Olen huono! Sinä, katso! Ei. Sori. Ja tulee, ja tulee. Peto! No hyvä. Hän menee hyvin. Nyt neljä vai? Yes. Ei. Ai, pitäis mennä valmiiksi.
asiat oli Anne. Onneni hyvä. Yes. Sinä. Kalle. Herra jest. Sori. Hyvä oli. Minä luulisin noin puolesta. Kyllä. Äitille palvoja. Täytyy kans tulla. Kalle! No niin, Anna. Taas viisi. Rimpulaa. Oota. Kiitos. Ei oo käy. Kalle! Kiitos.
Täällä on pallo. No totta! Kalle, mikä teet? Ala heti. Kalle tuolla, vai? Jes. Oli joo.